No nyt. Mä lentoon tätä. Onneks valmista? Mä nyt lähti. Okei, Lassi. Ootsä valmis? En mä oo varma. Mun haaste sulle. Tanssisarja. Pääset tanssiin ihan mä kuulee. Mä pelkäsin just tätä. Tehdään tää. Loistavaa. Noniin. Ei, miks mä nyt? Lassi. No. Nyt on sun vuoro näyttää mulle. Yksi vai? Kyllä.